Kiitos Jeesukselle. Saadaan taas olla vapautusvartin parissa. Eilen oli välipäivä. Oli nukkunut niin huonosti, että ei vaan niin kuin irronnut, mutta kiitos siitä, että tätäkin saa tehdä vapauden kautta, eikä sen kautta, että olisi niin kuin velvoitettu jotain. Mutta tänään saadaan taas olla teidän kanssa mukana. Kiitos Jeesus. Laitetaan tuolta taas. Itse asiassa ei mitään. Kommentit on päällä. Hei, kiitos Jeesukselle, että saadaan pitää vapautusvarttia. Ja minkä takia tämä on vapautusvartti, koska totuus tekee meidät vapaiksi. Ja mä uskon sen, että mulla on totuuden henki. Ja kun mä puhun sen totuuden hengen vaikutuksesta, niin se saa myös vapauttaa sut. Mä haluan aloittaa tänään 4 jakson tämmöisen pienen sarjan. Puhuu 4 eri lahjasta tai kyvystä, jotka Pyhä Henki antaa meille, jotka me saadaan Jumalalta silloin, kun meidät kastetaan Pyhää Henkeä tai kun me täytetään Pyhällä Hengellä. Pyhä Henki tulee meille uudesti syntymisen yhteydessä. Pyhä Henki tulee asumaan meidän sisälle. Me saadaan siinä hetkessä Jumalan täydellinen henki yhteen meidän hengen kanssa ja se henki tuo jotain mukana meille. Ja apostolien teot 1:8 kertoo siitä, kun apostolit, opetuslapset, ensimmäiset opetuslapset oli ylähuoneessa ja ne oli tullut rukouskokoukseen. Niitä oli yhteensä 500, mutta siellä oli paikalla vain 120 rukoilemassa. Ja jotain tapahtui näille 120 siinä hetkessä. Ja apostolien teot 1:8 kertoo, mitä Jeesus kertoi ja lupasi opetuslapsille ennen kuin Jeesus lähti taivaaseen. Ja apostolien 1:8 sanoo, mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne. Ja te tulette olemaan minun todistajiani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Wow! 2 kohtaa, jotka mä haluan nostaa tästä paikasta ylös. Ensimmäisenä, te saatte voiman. Kreikan kielellä se on sama sana dynamis. Ja mitä tämä sana dynamis tarkoittaa? Se tarkoittaa, että me pystytään. Se sana dynamis tai voima, se tarkoittaa, että me pystytään. Sitten se tarkoittaa myös, että meistä tulee kykeneväisiä. Me pystytään, meistä tulee kykeneväisiä ja me saadaan taito. Wow, se ei olekaan vaan hirveä sähkövirta tai hirveä räjähtävä voima, joka me käsitetään sanasta voima, vaan se sana dynamis käsittää jotain muuta. Se sanoo, että me pystytään, meistä tulee kykeneväisiä ja me saadaan taito. Okei, mitä me saadaan taito? Olla todistajia. Wow, mitä tämä sana todistaja tarkoittaa? Todistajahan on joku, jolla on tieto. Hän todistaja, kun kutsutaan esimerkiksi oikeuteen todistamaan, niin hän tulee kertomaan näkemästään tai kokemastaan. Todistaja pystyy myös tuomaan asioita valoon, koska hän pystyy tuomaan sen totuuden kokemuksen perusteella. Todistaja voi toimia vahvistajana ja sen lisäksi todistaja toimii siltä pohjalta, mitä hän tietää. Wow, come on, okei. Elikkä kun Pyhä Henki tulee teidän päällenne, te tulette olemaan minun todistajani ja te saatte voiman. Eli teistä tulee kykeneväisiä, te pystytte toimimaan siitä pohjasta käsin, minkä te tiedätte, minkä te olette kokenut. Ja kun Pyhä Henki tulee meidän sisälle, niin me saadaan todellinen kokemus siitä, että Jeesus on ylösnoussut meidän omaan elämään. Ja nyt me pystytään kertomaan ja todistamaan siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän elämässä. Sitä on todistajana toimiminen. Ja tämä on mun henkilökohtainen asia, minkä Pyhä Henki avasi mulle tästä, että jos me ollaan oikeudessa, niin ei todistaja istu siellä oikeussalissa koko ajan, vaan todistaja kutsutaan paikalle. Joten jos sulla on ollut painetta tai ahdistusta siitä, että sä et ole toiminut evankelistana tai joka ikisessä oikeassa hetkessä evankelioinut ja todistanut, niin on vapaa siitä syyllisyydestä, koska ei sua välttämättä edes kutsuttu siinä hetkessä todistajaksi. Mutta miten voidaan todistaa myös muulla tavalla on se, että kun Jumala rakastaa meitä, niin me voidaan rakastaa ihmisiä monelle eri tavalla. Mutta
Me saadaan voima, kun Pyhä Henki tulee meidän päälle ja meistä tulee todistajia. Ja ensimmäinen kyky, joka me saadaan Jumalalta, Pyhältä Hengeltä, on kyky kommunikoida Jumalan Hengen kanssa hengessä. Eli puhutaan kielillä puhumisesta. Wow. Otetaan apostolien teot 2 ja 2-4. Tässä apostolit oli siellä ylähuoneessa, he oli rukoilemassa rukouskokouksessa. Mä voin sanoa teille, rakkaat sisaret ja veljet, älkää ikinä missatko rukouskokousta, jos teillä on seurakunnassa, koska siellä tapahtuu aina jotain ihmeellistä. Kun ihmiset tulee Jeesuksen nimessä koolle, niin Jeesus on siellä myöskin läsnä. Yhtäkkiä tuli taivaasta humaus, niin kuin olisi käynyt raju tuulen puuska ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. He näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakautuivat ja laskeutuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he täyttyivät kaikki Pyhällä Hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä Henki antoi heille puhuttavaksi. Mä tunsin Pyhän Hengen tässä ja mä haluan vapauttaa, että Pyhä Henki aikoo täyttää sut nytten. Sä tunnet, että jotain haluu vapautua sun sisältä. Jotain haluu päästä vapaaksi. On Pyhä Henki, joka haluu tässä hetkessä täyttää sut. Älä estele sitä, älä ymmärrä sitä, vaan anna Pyhän Hengen täyttää sut täyteen mittaan niin, että sä alat jopa tuomaan sitä äänellä ulos. Shikirambo rabasukunomborosikiandere. Apostolit alkoi puhumaan ylähuoneessa kielillä, jotka oli ymmärrettäviä. Mutta käännetään ensimmäiseen korintolaiskirjeeseen. Ensimmäinen korintolaiskirje 14 ja 2 puhuu meille myös toisista kielistä. Kielillä puhuva ei näet puhu ihmiselle, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Come on! Eli on kaksi erilaista tapaa puhua kielillä. On kielet, jotka on tästä maailmasta, ja jotkut ymmärtää sitä, vaikka me ei itse ymmärrettäisi sitä. Mä oon kuullut ihmisiä puhuvan kielillä espanjaa, ranskaa, kiinaa, arabiaa, vaikka ne ei itse ymmärrä sitä. Mutta sitten sen lisäksi on salaiset kielet. Ja monet ihmiset sekoittaa nämä kaksi keskenään ja puhuu salaisista kielistä myös kielillä puhumisen armolahjana. Ei pidä paikkaansa, on kielillä puhumisen armolahja, jota pystytään tulkkaamaan, mutta sulla on Pyhän Hengen antama salainen kieli. Se on jokaisella uskovalla, koska se on meidän uudesti syntyneen hengen ominaisuus. Ja sen kielen avulla sä pystyt kommunikoimaan suoraan Jumalan Hengen kanssa täydellisellä kielellä. Shikirandorabosukuandaramashokuandere. Ja tässä apostolien teot, ensimmäinen korintolaisille 14 ja 2 sanoi, että kielillä puhuva ei näet puhu ihmisille, vaan Jumalalle. Häntä ei ymmärrä kukaan, sillä hän puhuu salaisuuksia hengessä. Okei, ennen Pyhän Hengen saamista ihminen rukoilee Jumalalle rajallisella, lihallisella mielellä ja ymmärryksellä, joka ei ole täydellinen. Me voidaan rukoilla ymmärryksellä, me voidaan rukoilla hengessä. Kielillä puhuminen on täydellistä. Se on täydellinen kommunikointitapa Jumalan kanssa, vaikka se ei välttämättä aina kuulosta siltä, tai vaikka sä et ymmärtäisi sitä sellaisenaan. Mutta kun sä rukoilet ymmärryksellä, niin se on rajallista. Se on tiettyyn määrään asti, mitä sä ymmärrät sit, mutta kun sä puhut kielillä, sä voit puhua yksin kielillä, sä voit puhua läsnä ollessa kielillä, mutta se on parasta, kun sä puhut yksin kielillä, koska silloin sun ei tarvitse miettiä sitä, miten muut näkee sen, vaan sun täydellinen Jumala kommunikoi sun hengen kanssa ja sä saat puhua hengeltä hengelle. Okei, nyt monet ihmiset ajattelee, että no entä jos se on demonista se kieli, jolla mä puhun? Entä jos se onkin saatana, joka puhuu mun kautta? Jos sä pyydät Jumalalta Pyhää Henkeä, jos sä pyydät Jumalalta kielillä puhumista, niin ei Jumala anna sulle demonisia henkiä.
ei Jumala anna sulle demonisia kielillä. Se on saatanan eksytys ja valhe. Saatanalla ei ole valtaa ja voimaa. Toinen asia on se, että jos sä pyydät demonilta kieliä tai vaikka biisiä demonilta, niin kyllä sä silloin saat sen demonilta. Jos sä pyydät Jumalalta, että Jumala, mä haluan puhua kielillä, niin Jumala ei anna sulle demonisia kieliä. Joten jos sä oot joskus pyytänyt, että Jumala, mä haluan puhua kielillä, niin sulla on jo kielillä puhuminen ja sä voit aloittaa yksinkertaisesti Abba, Rabba, Sarada, kunnes sä kehityt siitä Shindaroma, Sukuandere, Beshikiandere, ja sä alat virtaamaan siinä. Baabelin tornis, koko kansa oli silloin kokoontuneena yhteen, varmaan koko maailman kansa, ne puhu yhtä kieltä, ja ne rakens yhteisessä ymmärryksessä tornia, ja Jumala sanoi, että mun täytyy puuttua tähän, se on ensimmäinen Mooseksen kirja 11, mun täytyy hajaannuttaa nämä, koska ne saattaa vielä onnistua siinä, että ne pyrkii tulla taivaaseen. Niillä oli yksi kieli, ja Jumala hajotti, silloin syntyi maailman kaikki eri kielet, jotka on sitten kehittynyt siitä myös eteenpäin, mutta Jumala antoi lupauksen. Sakaria 4:9. Silloin minä muutan puhtaiksi kansojen huulet, niin että he kaikki huutavat avuksi Herran nimeä, palvelevat häntä rinta rinnan. Eli Jumala antaa meille takas yhden kommunikointikielen. Me voidaan olla sunkaan eri mieltä monista opillisista asioista. Meillä saattaa olla erilaiset poliittiset näkemykset. Meillä saattaa olla erilaiset arvot meidän elämässä. Mutta kun me puhutaan kielillä pyhässä hengessä, niin me ollaan 100-prosenttisesti yhtä. Ihminen ei pysty olemaan toisen erilaisen ihmisen kanssa yhtä yhdessä kuin silloin, kun he puhuvat kielillä. Ja mä oon huomannut sen, että ihmiset ja uskovat, jotka puhuu kielillä, niin he kasvaa ja kehittyy todella nopeeseen tahtiin. Ja tämä Raamattu tukee tätä. Ensimmäinen korinttolaisille 14:4. Kielillä puhuva rakentaa itseään. Kun mä puhun kielillä, niin mun sisäinen hengen ihminen rakentuu hengellisesti jatkuvasti. Ja otetaan tämmöinen vertauskuva. Miltä kuulostaa, jos akku on loppumassa? Se ääni, jos mulla on vaikka puhelimen akku, jos on akku loppumassa, niin se ääni, joka siitä tulee, se tulee semmoinen kuollut ääni. Samalla tavalla, jos mä oon itse väsynyt, niin mä alan nalkuttamaan ja valittamaan kuin väsynyt ihminen. Ja se kuulostaa todella ärsyttävältä. Eli kannattaa pitää aina akku täynnä, että sitä ääntä ei tuu. Mutta entä jos mä alan rukoilemaan mun ymmärryksellä, niin mulla käy hyvin usein sillä lailla, että mua alkaa väsyttämään. Mulla alkaa ajatus harhaantumaan ja se on tosi rajallista. Mutta kun mä alan puhumaan kielillä ja rukoilemaan kielillä, mä täytyn, mä sytyn, mun akku täyttyy. Ja sen takia mä haluan rohkaista sua, että jos sä oot joskus ottanut Jeesuksen vastaan, niin sä saat myöskin ottaa Pyhän Hengen vastaan. Se on lupaus Jeesukselta, että te saatte Pyhän Hengen. Ja ilman Pyhää Henkeä on lähes mahdotonta toimia kristittynä. Se on tosi rajallista, mutta Pyhän Hengen kanssa sä saat kyvyn keskustella Jumalan kanssa. Ja nyt mä haluan rukoilla sun puolesta. On tullut paljon rukouspyyntöjä tonne kommenttiosioon. Mun kanssa ala puhumaan kielillä. Samaan aikaan, kun sä puhut kielillä, ajattele näitä sun rukousasioita ja me viedään ne nyt yhdessä Jumalan luokse. Äläkä rajaa sitä, älä mieti sun ympärillä olevia puitteita, vaan rukoillaan nyt kielillä tässä hetkessä, että sä saat täyttyä Pyhän Hengellä, mutta sen lisäksi, että me saadaan heittää kaikki rukousaiheet Jumalan ylle kielillä ilman, että meidän tarvii ymmärtää sitä. Shikirambo rabo sukundrabo sukuare shendarako rabo sekia Andarabosuna, sorra barikiando remeshikiaro kuandaramosukuare. Kiitos Pyhä Henki, täytä mun sisko, täytä mun veli, shendara kundorabasone. Älä rajaa sitä, vaan anna sen tulen, anna sen lämmön, anna sen sulan armon ja hyvyyden täyttää sut tässä hetkessä. Shikirumarabosukuande remeshikiaro barukuano, sombare Meshikiaro, sundaramo sukuare brikiando rubasheno. Mun ei tarvi ymmärtää sitä, mun ei tarvi olla kykeneväinen siitä, vaan mä uskon kautta,
Mä oon samaa mieltä Jumalan kanssa siitä, että kielillä mä puhun ja rakennan itseäni ja samaan aikaan mä puhun Jumalalle. Jos meillä on mitään huolia ja murheita, heitetään ne Jumalan ylle. Shinda roba riki anda roku anda ruba shone. Seta roba siki andere. Anna sen tulen laskeutua sun ylle. Anna sen Pyhän Hengen kasteen tulla sun ylle tässä hetkessä Jeesuksen nimessä. Mä kiitän siitä, että kaikki pelko ja ahdistus saa väistyä tässä hetkessä. Ja jos sä aloit nyt puhumaan kielillä, halleluja, jos sulla vaan virtaa sen, niin jatka sitä, älä pysähdy. Ja tästä päivästä eteenpäin, hamaan loppuun asti, puhu joka päivä kielillä niin paljon kuin sä pystyt, niin sun elämä muuttuu. Huomenna jatketaan seuraavasta aiheesta, joka on, että rohkeus, että meillä on, Pyhä Henki antaa meille rohkeuden vaikeuksissa ja vastustuksessa julistaa totuutta, mutta siitä huomenna enemmän. Kiitos Jeesukselle, olkaa siunattuja.